Kaukalopallo, se on herrasmieslaji ennen kaikkea. Ringette on vauhdikas ja turvallinen taitopeli naisille. Kaukalopallo on nopea ja puhdas taitolaji. Ringette on tosi katsojaystävällinen ja tapahtumarikas. Siinä tulee paljon maaleja ja syöttöjä. Lajiylpeys on oman lajin arvostusta ja kunnioitusta. Tehdään yhdessä ja vastuullisesti ja ennen kaikkea iloisesti ja intohimolla. Arvostus muodostuu siitä, että me itse arvostetaan sitä, mitä me tehdään. Lajiylpeys näkyy myös reiluna pelinä, kentällä ja katsomossa. Se on kunnioitusta kanssapelaajia, tuomareita ja kaikkea siinä ottelutapahtumassa olevia kohtaan. Pelaajana voit kehittää taitojasi aina maajoukkuetasolle saakka. Suomessa on maailman parhaat ringeten pelaajat. Suomi on ringeten 6-kertainen maailmanmestari. Kaukalopallo huipputasolla on tosi kovaa harrasteurheilua. Pelataan tosissaan, vaikka siitä ei varsinaista ammattia saakaan. SM-sarjassa on hienoa pelata senkin takia, että pääsee pelaamaan Suomen muiden parhaiden kanssa. SM-sarjassa saa joka pelissä testata itseä ja pelata tosissaan pelejä. Pääsee tavoittelemaan Suomen mestaruutta. Kaukalopalloa voi pelata läpi elämän, juniorista ikämiehiin. Kaukalopallo antaa liikunnallisen elämäntavan. Ikämiehissä löytyy SM-kisat jopa 60- ja 70-vuotiaille. Mukaan voi tulla milloin vaan, eikä tarvitse olla aikaisempaa kokemusta. Tulin mukaan Lady-joukkueeseen tyttäreni aloitettua ringeten. Parasta on, kun tutustuu uusiin ihmisiin ja oppii uutta vielä tässä iässä. Lasten ja nuorten harrastuksesta tärkeintä on monipuolisuus ja hauskuus. Lasten urheilussa kustannukset on pidettävä maltillisena. Oma kehitys ja onnistumiset motivoivat junioreita. Parasta ovat tunne-elämykset kavereiden kanssa. Paljon monipuolisia kilpailua ja erilaisia tapahtumia. Harrastuksen aloittaminen on helppoa ja edullista luistelukoulussa. Luistelukoulussa opitaan leikkimällä. Tuomarina voi tutustua lajiin ihan eri näkökulmasta kuin kukaan muu siinä pelissä mukana oleva taho. Siinä pystyy kehittämään myös sosiaalisia taitoja, johtamistaitoja ja tilannetaitoja. Tuomaritoiminnassa tarvitaan paljon muutakin kuin sitä sääntötuntemusta ja pelin lukua. Valmentajana saa toimia erilaisten ihmisten kanssa ja oppii samalla itsestäkin. Entisenä pelaajana pystyy valmennuksessa hyödyttämään omaa kokemusta ja lajituntemusta. Jatkuvasti voi kehittyä, miettiä miten ollaan huomenna parempia ja samalla pääsee vaikuttamaan oman lajin kehitykseen. Lajin kasvu ja kehitys tapahtuu yhdessä tekemällä. Suurin juttu mitä seuratyöstä saa on se kun tehdään porukalla. Mukana voi olla monessa roolissa. Taustajoukoilla on tosi iso merkitys. Ilman heitä tämä harrastus ei olisi mahdollista. Tekevät todella arvokasta työtä. Joukkue merkitsee tosi paljon. Pelikaverit on parhaita kavereita sitten myös vapaa-ajalla. Hallille on aina tosi kiva tulla. Yhdessä vietetyt hetket ja niistä kertyneet muistot kulkevat mukana koko elämän. Harrastus on antanut tavallaan toisen perheen.